Se on perjantai-aamu. Sortlandista lähtö kohti Tromssaa. Ilma on hyvä. 13 astetta suurin piirtein lämmintä. Näyttää ihan hyvältä. Ainut toi kameran kiinnitys tässä kypärässä, niin GoPro kiinnitys alkaa pettämään. Se heilu jo eilen aika tavalla. En tiedä näkyykö videossa sitten se, mutta täytyy lähteä metsästä korilla teippiä, saa sille annettua ensiapua siihen. Tuossa pitäisi joku rautakaappa olla, niin käydäänpä pistäytymässä siellä. Se ei tuo 3M teippi sitten, mikä tuli tuossa mukana, niin näköjään kestänyt. Piti tilata ihan Jenkkilästä saakka tuo tähän kypärään sopiva maltti. Ne on kypärät aina omanlaisensa tuo muotoilut. Ei millään ei käynyt mikään vakio eikä muukaan vastaavan. Mutta saahan niitä 2,5 3M sitten lisääkin. Mä muistan aurinkolippa nostaa ylös hyvissä ajo. Tää oli ihan hauskan näköinen. Joo, tästä se on. Komia. Ai. Mitenkä se onkin niin tyyntä tässä? Nyt on kyllä hyvissä ajoin tuolla Lauttasatamassa. Kello on nyt 20:09 ja 10 taitaa lähteä seuraava, eikä sitä kovin pitkälti enää sinne. Mutta mikä siinä on katsellessa maisemia tässä kelissä? Tuossa työmaan kohdalla yksi autoilija meni tuohon eteen suht reippaasti ajoon, mutta sitten se kuitenkin väisti sivuun ja päästi mut edelle. Ja sieltä se perästä tulee kyllä suht reippaasti sekin. Että ihan mukavasti ne moottoripyöräilijät täällä ainakin osa autoilista huomioi. Onhan täällä nyt osa teistä sellaiset, että autolla voi ajaa niin lujaa, kun on näitä töyssyjä ja kuoppia vastaavia niin paljon. Vähän ne mutkissa pääsee 4 pyörillä tietysti lujaa, mutta ihan mukava, pieni, mutta tärkeä ele. Onpa nättiä pätkää tämäkin ajella. Jossakin maassa ei olisi tällaisia betonikaiteita tossa. Sitten jos lipsahat, niin muutama takaperi voltti 3 akselilla tonne alas. Kyllä on hieno. Se nousee oikein kylmät väreet iholle, kun täällä ajelee tällaisessa kelissä tämmösiä teitä pitkin. No täällä ei oo kyllä liikaa sakki. Pitäisköhän jättää ihan tuohon. Mikä otetaan? 2, 3, 4 vai 5? Vai bus? Otetaanko 4? Ei, otetaan 3. Ai. No, mikäs tässä odotellessa tämmöisessä maisemassa ja tämmöisessä kelissä? Piikki paikalle. Sanoin, että ei muuta kuin vaan ensimmäisenä liikenteessä. Have a nice day! Thanks! Hyvää palvelua. Sitten vaan Harstadia kohti.
Siinä istuttiinkin kyydissä koko lossimatka ajaa. Eihän se ollut kuin parikymmentä minuuttia pitkä. Meinas unohtaa vielä laskuttaa tuossa. Tuli ihan tuossa lopuksi ottaa kuvaa. Kyllä katso sillä Feribay tililtä sitten lähtee. Aika näyttää. Joo, sen verran meni kyllä, että ei piti ite noin lujaa ajaa. Menkös. Tietysti jos tota lähtis peesaamaan, niin saisko tuo sakot ja minä en? Ihan varmasti sais turistisakot ja tuo ei. Huomiseksi on luvannut vähän huonompaa keliä sateista. Katsotaan onko ihan jatkuvaa sadetta. Oli ajatuksena Tromsasta lähteä kohti Altaa huomenna sitten parin lautan reittiä, mutta sitten jos on hyvinkin jatkuvaa sadetta, niin voi olla, että täytyy katsoa kyllä sitten reitti ilman lauttoja vähän alempaa sitten. Ei oo täälläkään ruuhkaa. Matkailumökki otti tuon kaistan, niin pitäisköhän minun ottaa tuo. Ei kun se ajaakin ympäri. Tän 3 taas täältä. No niin, nyt on saavuttu Sorolnessiin ja tästä sitten lähdetään ajamaan kohti Senion saarta. Mikäs piru siellä menee? Siellä on ukkeli tuolla. Roikkuu kopterin narusta. Mikähän homma liittuu? Kylläpä hiaste haisee vähän tuossa edessä. Ihan sen takia tekis mieli mennä ohi, mutta muutapa hyötyä sitä ei pitäis mennä kaikista ohi. Ois pitänyt paatissa mennä sinne oikeeseen etunurkkaan ja ängitä itsensä ensimmäisenä pihalle sille. Sillestihän tuo ois toiminut, mutta kun ei näitä nyt aina tiedä. Täälläkin harrastetaan sitä, ei tässä nyt kovin montaa tapausta, mutta muutama on kuitenkin, että vanha uskollinen kulkupeli jätetään keskelle pihamaata ja sit sitä ajetaan nurmi nätisti, tosi nätisti ympäriltä pois, mutta auto jätetään siihen niinku monumentiksi. Suomessahan näitä näkee kans paljon. Ehkä sitä on niin vaikea luopua sitten, että siihen se sitten jää. Tunnelista taas aurinkolippa ylös. Taas kueltaa aika alas nyt, kun mennään ton vesistä. Vesistö ali. Meinaa vauhti ihan kiihtyä tällä. Kyllä jyrkkää alamäki. Ei se kameralla tietysti näy. Ääntää vauhtia alle 60, mitähän tässä olisi 5-8 ja 6 puksuttaa menemään 2000 kierrosta. Ihan pikkasen reilun. Tuntuisi jo siltä, että pitäisi pykältää pienemmälle, mutta päättäkö laatikko itse. Miten parhaaksi näkee. Jaha, nyt on jo 60 rajoitus. Tällä asetuksella ei pykältänyt siinäkin. Se ajetaan tällä D eli pappa-asetuksella. Se on mukavan lepposa tänne. Soralla on sitten toinen asetus. Parempi hallita sitä siellä. Vastaa kaasuun vähän nopeammin. No niin, se oli semmonen. Sitten uukkari. Edelleen on 80 yleisrajoitus. Tiukkaa kurvia sitä on täälläkin. Jaha, ja tunneli. Tää on lyhkäsi. Tää on se kuitenkin toi aurinkolippu tuolta tästä. Siksi aikaa. Tuleeko toinen perä? No ei tuu vielä. On komea. Todella hieno.
Ai mikä maisema. Kohan se Senja näkyy tuolla. En osaa sanoa. Se voisi aika lähelle olla. Onkin ensimmäinen tämmönen isompi kaupunki nyt vähän aikaa. Liikennevalot ja kaikki. Näitä ei paljon kyllä onneksi täällä näe. Burger Kingiä löytyi. Tästä meidän pitäisi kääntyä ton oikealle. Tässä on sellainen ongelma nyt, että mulla nyt on reitti piirretty siltä Senjan itäpuolelta seuraavaan Lossisatamaan. Näyttäisi, että olisin kello 15 sillä satamassa. Kello 16 lähtee lauta, noin 2 tunnin välein. Sitten jos mä kiertäisinkin sen Senjan siltä länsipuolelta ja pohjoispuolelta sinne satamaan, niin ehtisinkö mä siihen kello 16 paattiin. Ja jos en ehdin, niin sitten kyllä se lähtäisi siinä odotella se 2-tuntinen seuraava, kun kello 18 sitten vasta lähtee. Se menee kyllä liian myöhään sitten. Tänään huvittaisi kyllä pikkusen aikaisemmin olla seuraavassa kämpässä. Siellä pitäisi olla pyykinpesukoneessa, saisi noin sukat ja kalsarit paadat sinne pesuun. Ehtis kuivaa vielä aamuun mennessä. Tää melkein tuossa sillan ylityksen jälkeen pysähtyä ja tarkastaa vähän mitä toi sanoo noin navigaattorit tuosta ajasta. Mutta toisaalta on siinä sekin, että jos nyt jättäisi sen Senjan länsiosan väliin, niin olisipahan sitten seuraavalle kerralle jotakin. Mutta jos mä kaluan kaikki tältä läpi, niin mä oon sitten käyty. Ja tultiinko mä sellaisen johtopäätöksen, että mennään alkuperäistä reittiä ja lähdetään tekemään satamaan pieni jumppa Lossia odotellessa. Ehkä me tehdään niin. Eipähän tarvii sitten tuskalla kiirehtiä kelloa vastaan. On se varmaan niin stressittömämpi vaihtoehto, vaikka kuulemma se reitti itäpuolelta on ihan surkea. Eikä mitään nähtävää siellä. Siinäpähän ei ole. Käydään sitten myöhemmin siellä. Eiköhän niitä ajokertoja tulee. Niin tehdään sitten sinne Senjan kierros. Sieltä voisi vaikka periaatteessa mennä sitten lautalla Andenesiin. Siihen suuntaan ehkä mukavampi mennä. Ainakin ne aikataulut oli vähän paremmat. Andenesista jos lähtee taas tänne Senjan suuntaan, niin se ensimmäinen lautta lähti jo, olikohan kello 8. Ja jos satut vaikka teltan kanssa olemaan siinä Andenesin lähellä yötä, niin sehän tarkoittaa sitä, että herätys on kello 6. Ei kaikki hommat tehdä ja porukat teltan ja pakata makuupusti ynnä muuta. Pääset sitten lauttajonoon. Businessin kaupungin jälkeen yksi pätkä oli 80, olisiko pari kilsaa. Sitten on pelkkää 60. Se on asutusta niin paljon, niin eivät ole laittanut isompaa rajoitusta tähän. Tie on kuitenkin suhteellisen leveä. No, tätä ei tarvi ajella jatkossa. Jääpähän nyt sitten se Senjan länsipuolen kierros jollekin toiselle retkelle. Siellähän on erikoisen muotoisia nyppylöitä ja sitten tämmönen piikkikin tuolla oikein. Kyllä niitä vaan jaksaa katsella, kun ei oo tottunut. Sitten tossa kans tämmönen pyramidin muotoinen. Siellä on ilmeisesti joku leirintäalue. Katohan afrikkalainen oli siinä. Nyt ei liikaa näy.
Yllättävän vähän itse siis. Tänään on muutama matkapyöräkin näkynyt. Niitä ei tuolla Lofotella juuri ollut. Tuli isoja inskuja kaikki. Bottenham. No, tännehän tietysti nyt tultiin melkoisen hyvissä ajoin. Se on ehkä ehtinyt käydä sillä senjalla. Enemmänkin kuin vaan itäpuolta pitkin. Eipä jäädä sitä haikailemaan, nyt ollaan täällä. Tästä sitten vaan lauttaa odottelemaan ja lähemmäksi Tromsøtä. Täällä on ihan hirveästi porukka. Kello on tuon verran. No, mopot mahtuu aina. Mä menen tänne kaistalle. Tästä ei saa kukaan valittaa. Näillä on aina tilaa. Sellainen. Onpas yllättävän paljon porukkaa tähän aikaan. Kello on kuitenkin vasta 2:10. No niin, Brensholmen. Tästä sitten kohti Tromsaa. Tässä on kauppaan mentävä nyt ekaaksi. Siitä sitten kohti majoitusta. Onhan tonnekin tulijoita. Melko lailla ensimmäisten joukossa pääsnyt pois tuosta ja muutama auto ohiti, yksi jäi tien laittain. Pääsee laskettelemaan ihan mukavaa kyytiä. On taas vähän erinäköistä maisemaa täällä. Hienoja valkohiekkaisia biitsejä. Vai että 60 rajoitus. No, himmaillaan sit vähän. Se vielä tankatakin. Huomista varten. Varsinkin jos on sellainen vähän sadekeli aamulla, niin ei tarvis heti sitten lähteä huoltoasemaan etsiä. Tänään olikin ensimmäinen päivä, ettei tarvinnut tankata ollenkaan. Sen verran lyhkäinen ajomatka. No ei kun 260 kilsaa tultu sitten eilisillan tankkauksen jälkeen. Ja ahan tässä kuitenkin mennyt. Tähän mä lähdin hetkinen, kyllä se oli tässä puoli 8. No en nyt muista. Siihen pintaan lähi ja kello on nyt 5. Kyllä ne vaan noitten lauttojen kanssa, vaikka nyt matkassa oikaisee, niin oma aikansa menee niitä odotellessa ja niillä ajellessa. Tää päivälle tulee kyllä pituutta, vaikka ajot on jäänyt tänään tosi vähin. Tää on jotenkin komeita tällainen, että näkee kilometritolkulla, niin on tonnekin nyt useampi kilometri tuonne ylös. Linnunteitä saati sitten kävellä. Kyllä tätä kelpaa katsella ja täällä ajella. Vakkari vähän nykii tämmöisessä alamässä, mutta kyllä se sen vauhdin yrittää pitää. Ei oo mikään niinku hieno tunteisi, vaikka muutet toimii ihan smoothisti kyllä. Tuommoisessa jyrkässä alamässä se vähän nykii. Täytyy pykädellä vähän napista noita vaihteita pienemmälle, niin ei sulaa jarru. No niin. 20 kilometriä. Tästä ei näkään maisemia niin hyvin. On varmaan vähän tämmöstä tuulta vastaan laitettu. Ja lumipyryä vastaan kaiteet.
Siinä on edessä Tromsön lentoasema. Tromsøssa onkin se vanha silta on remontissa. Täytyy mennä sitten tunnelista toiselle puolelle. Tromsdalin puolella on mulla se kämppä. Tuosta löytyikin jo äsken kauppa ja huoltoasema, niin nyt ei tarvitse muuta kuin suunnistaa sitten majoitukseen. Perkulle täällä on 7 rajoitus. Timantit ei ole ikuisia. Laitahan nyt hanoon. No nyt. Paljon ne norskit lentelee paikasta toiseen. En ihmettele yhtään. A on rahaa. B, niin nämä välimatkat on niinku kumipyörillä, niin aika pitkiä. Ajallisesti ainakin. Mutta joo. Tämä päivä oli ajon suhteen tässä. Alkaa olla ehtoo puolella ja tää vähän kattoo sääennustetta. Tietysti huomenna aamuna se sitten näkyy totuus ja miettiä sitten reitti sinne altaan, että ajanko lossien kautta vai pohjoisempaa reittiä vai sitten ihan suoraan etelästä Koukoten valtatietä. Mutta se jää nähtäväksi. Tää oli ihan hyvä ajopäivä tämä ja suht inhimillisen aikaa majoitukseen. Ei ole 6:00 vielä kello. 3 vaille. No en mä 6 sinne kerkiin. Aika hyvin kuitenkin. Celebrity Cruisesin paatti. Joskus se tällaisellakin olisi ihan kivaa tällä kylmissä olosuhteissa. Muutama kerta on Karibilla käyty. Otetaan pieni kämppäesittely tässä. Tästäkin. Tää on melko mielenkiintoinen punkka on tuolla ylhäällä. Tässä on vaan tämmönen oleskelusohva. Ja sitten alakerrasta löytyy keittiö ja pesutilat. Mutta se mikä hyvä tässä on, niin pyykinpesukone. Sehän piti laittaa tulille saman tien. Tää on ihan siisti tämä WC-kylppäritila. Perjantaina startattiin taas Sortlandista kohti Flesnessin satamaa, siitä yli. Jatkettiin kohti Harstadia. Sieltä taas yli. Saaria pitkin kohti Finnsnessia ja sitten Senjan itäpuolta Botnahamnin satamaa sieltä yli. Ja lopulta sitten Tromsdalenin Tromsön itäpuolelle majoitukseen.